Terve! Mä oon kalastusopas Toni Pohjalainen. Ollaan tänään lähdetty vähän ahventa jikaa ja mahdollisesti vähän haukeakin siinä samalla. Aika myöhäis syksyä mennään ja tällä vesialueella kuhat on painunut talviasetuksille jo tonne syvänteisiin. Ja keskitytään tänään enemmän tuohon ahvenen ja hauen jikaamiseen. Ja vesi on jäähtynyt tosi nopeasti tänä syksynä ja enää 5,2 näyttää nyt veden lämmöksi. Ja ollaan kumminkin tosi isolla vesialueella, on paljon tyhjää vettä. Todennäköisesti ahvenet on aika isoissa parvissa, mutta pienillä alueilla. No niin, vähän aikaa tuossa ajeltiin isoa syvännettä ympäri eri syvyyksiltä. Käytiin ensin 5 metrin, 6 metrin vettä läpi, sitten pikkuhiljaa ruvettiin pudottelemaan syvempää ja nyt 8-9 metrin penkalta niin alkoi näkyä. Ei mitään kovin isoja ahvenparvia, mutta siitä löydettiin kumminkin tämmöistä ihan nättiä pannukarkeata ahventa, niin aletaan heittää, katsotaan saadaanko sitä vähän lisää. Tässä olisi ihan passeli ja ruoka koko, mutta pääsetään vielä tää kaveri takaisin. No niin, siitä äsken jo vähän ahventa saatiin rinteestä ja lähdettiin hakemaan uutta kohtaa, missä oli vähän tiheempi alue, niin ei tarvinnut kauaakaan liikkua, niin nähtiin tätä viistoluotain näkymässä, niin täällä pohjalla tämmösiä valkoisia pisteitä, niin hyvin tämmöisestä näkymästä niin yleensä ahventa sitten saattaa tulla, jos sitä vaan saadaan sieltä syömään. Niin otetaan tähän uusi ankkuri ja kokeillaan vähän heittää. Siinä on penkassa 8 metriä vettä, niin semmoista ihan nättiä ahventa ja ei ole millään kauhean hyvällä syönnillä sieltä. On tossakin nahassa joku toukka kiinni, niin ahvenet makoilee siellä pohjassa, mutta ihan hiljaa kun uitin jikin sillä, että se näkyy tuohon liveside-anturin ruudulle, niin käytännössä niin kuin pilkin taikka vertikaali jikasin sen heittojikauksen loppuun. Näin se jikin ruudulla ja ahven näkyi siinä ruudulla ja vähän aikaa kun sitä härnäsi, sit se kelpuutti jo jikin. Nättiä ahventa. Taas melkoisella härnäämisellä sieltä pohjasta, niin kokeillaan vähän vaihtaa jikiä tossa, jos saataisiin sieltä löytyisi joku semmonen ottiväri tuolta. No niin, eli siinä mulla on sitten kattaus omia luottoviehheitä ahvenen jikaukseen. Savitspierin tämmösiä vähän niinku 3D tulostettuja jikejä löytyy multa iteltä 3 eri koossa. Siinä on ihan tommosia niin kuin perusvärejä. Sanoisin, että tähän aurinkoiseen loppusyksyn keliin niin voisi toi Fretiger-väritys olla semmonen ainakin tälle alueelle, että lähinnä näyttää, että tuossa on ihan hyvän kokoista ahventa, makoilee tuo pohjassa, salakkaa ei näy missään, kuoretta ei näy missään, mutta vähän semmosia näkymiä on tuossa luotaimella, että ihan semmoista ahvenen poikasta on tuolla alueella, niin katsotaan, että olisiko tässä sitten se avain siihen päivän niin kuin ottiväri. Eli varmasti yksi tärkeimmistä asioista pätee myös tähän ahvenen jikaukseen, samoin sitten pätee moneen muuhunkin kalastustyyliin ja tekniikkaan. Eli se kalastuskohde, kalapaikka, niin täytyy olla hyvä.
vaikka olisi jossain semmoinen paikka, mistä olisi joskus saanut hyvin kalaa ja siinä ei luotaimella oikeastaan näe, että siinä olisi niinku mitään elämää alueella. Todennäköisesti sä et siitä sinä päivänä saa mitään. Eli ainakin itse luotan täysin 100% tuohon Lowrance HDS livesarjan laitteisiin, niihin antureihin, kaikkeen tietoon mitä sieltä tulee. Mä itse aika usein käytän sanontaa, että tulee niinku näkymien mukaiset kalat siitä. Eli todella harvoin tulee mitään yllätyksiä, että huonosta näkymistä saakin yhtäkkiä hyvin kalaa. Joskus saattaa olla vaikea saada hyvistä näkymistä hyvin kalaa, mutta todennäköisesti hyvistä näkymistä kumminkin aina jotain saa, kun jaksaa vähän tehdä töitä. On kumminkin keskiössä se, että se paikka täytyy olla laadukas. No niin, eli nyt on hyvä esimerkki siitä, että ensin luodattiin tuossa parikymmentä minuuttia, etittiin hyvä ankkuripaikka. Nyt ollaan yhdessä ankkurissa ollut tässä vartin verran ja joka heitolla joku tapahtuma tässä. Ihan nättiä ahventa. Eli kannattaa siihen luotaamiseen uhrata vähän sitä aikaa, ettei sitä ihan ensimmäistä näkymää, vaan hakea semmoista yleiskuvaa ensin siitä. Eli ensin haettiin se oikea syvyysalue. Sitten haettiin selkeästi, missä nähtiin niitä ahvenia ja sitten alettiin heittää. Ei suinpäin välttämättä sitä ensimmäistä pikkukalaparvea, niin kannattaa alkaa heittää siinä. Luotaamiseen kannattaa käyttää aikaa. Hirveä pommi tuli sieltä. Ei tänne pyrsteen. No niin, sitten lähdettiin vähän luotaileen uudestaan. Tuossa muutama hauki löydettiin matkalla. Koitettiin vähän niitä vertikaalia jikata siitä. Sitten löydettiin kahden tämmöisen pienen montun välistä tämmönen 7,5 metrin tämmönen kannas. Niin siinä näkyy hyvin viistoluotaimissa näkyy ensin hyvän kokoista ahventa ja pistettiin vene siihen parkkiin päälle ja ruvettiin heittämään ja sieltä rupesi tulemaan ihan tämmöistä nättiä ahventa. Ja nyt kun luodattiin vähän aikaa tuossa ja todettiin, että hyvän kokoista ahventa on tässä kahden montun välisellä olevalla harjanteella. Saatiin oikeasta uittotekniikasta kiinni, eli ihan 1/3 kammen kierrosta antaa takaisin jikin valua pohjaa. Ihan pohjaa pompottamalla, niin se imasee sieltä pohjasta. Mutta sitten jos pohjan päällä yli 0,5 metriä uittaa, niin se ei enää lähde hakemaan. Ahven on vähän semmoisella laiskan pulskella päällä, mutta sitten kun se ottaa sen sieltä pohjasta, niin kyllä se ihan hyvin siihen kimauttaa. Ahvenen jikauksessa mulla on nyt käytössä tämmönen setti, eli Patriotic Sanderi Vapa ja sitten Okuma Helios 20 kela siihen. Erittäin tunnokas setti, varsinkin tämmöisellä syönnillä tosi tärkeetä. Tämä aihio on hyvin tunnekas, kun ahvenet makaa pohjassa. Tärpit on välillä varovaisia, vaikka ahvenet on hyvänkin kokoisia, niin tärkeää, että se tärppi välittyy sieltä hyvin. Niin tässä on erittäin hyvä hintalaatuisuhteeltaan oleva se ahvenen jikaukseen, käy myöskin puhan jikaukseen. Valkoinen Monster Swing. Noniin, rupeaa olemaan hauekin aika mahtavassa kunnossa. Vähän
rupeaa olemaan syksyllä tankkaus onnistunut, niin siinä lähdettiin hakemaan uutta ahvenpaikkaa ja pistossa näkyy tuolla iso hauki lähellä pohjaa ja löytyi sitten tuohon livesaitin kuvaan, niin saatiin hauki makas aika lähellä pohjaa siellä ja siihen pudotettiin sitten tommonen valkoinen monsterslukko metri yläpuolelle ja saman tien kun näki, niin linttas kiinni. On tosi komea. No niin, nyt rupeaa olemaan päivä pulkassa pikkuhiljaa ja ennakkokäsitys oli, mutta mitään ennakkokokemuksia nyt ei ole vähän aikaa kyseiseltä vesialueelta. Ja täkykala massa oli tuolla 10 metrin, 12 metrin vedessä. Sitä oli paljon siellä. Ahvenet oli sitten reunoissa siinä 8,5 metrin rinteissä, sitä oli hyvin. Ja sitten sen matalimmasta ei oikeastaan löydetty mitään. Et ihan yksittäisiä haukia silloin tällöin näkyi viistossa. Tälläkin vesialueella vielä varmasti kuukausi-kaksi kuukautta sitten, niin tuolla 5, 6, 7 metrin vedessä oli paljon ahventa ja haukea, mutta nyt oli kaikki oikeastaan petokala vähän painunut jo syvemmälle ja sieltä saatiin ihan kohdekaloja mallikkaasti näytillekin tänään. Ei tänään mikään ihan umpisurkea syönti ollut, kun kuvaajakin sai 3 kalaa.